Tervetuloa tutustumaan gluteenittomaan leivontaan. Tällä videolla annamme muutamia hyviä käytännön leivontaniksejä. Nykypäivän monipuolisilla raaka-aineilla on helppo leipoa myös gluteenittomia herkkuja. Asiakkaalle tuore leivonnainen maistuu aina, ja gluteenitonta ruokavaliota tarvitseva osaa sitä erityisesti arvostaa. Lisäksi tuore leivonnainen tuo vaihtelua gluteenittomaan valikoimaan. Lähdetäänpä yhdessä tutustumaan gluteenittoman leivonnan maailmaan. Olemmekin koonneet tänne joitakin gluteenittomia raaka-aineita, joita voi käyttää gluteenittomassa leivonnassa. Tässä on esimerkkejä gluteenittomista jauhoista ja jauhoseoksista. Maissi, riisi, tattari- ja hirsijauhoja. Lisäksi leivonnassa voi käyttää vaikkapa teefijauhoa, soijajauhoa ja kookosjauhoa. Kaura parantaa leipoutuvuutta, ravintosisältöä ja tuo leivonnaisiin tutun maun. Kauran tulee olla gluteenitonta, eli se on viljelty ja käsitelty siten, että kaura ei missään vaiheessa joudu kosketuksiin vehnän, ohran tai rukiin kanssa. Ihan muutamallakin jauholla tai valmiilla jauhoseoksilla pärjää. Ja perunajauhokin on leivonnassa kätevä gluteeniton raaka-aine. Lisäksi voit käyttää erilaisia rouheita, hiutaleita ja siemeniä. Ne parantavat leivonnaisten ravintoarvoa ja myös rakennetta. Gluteeniton leivonta on erilaista kuin leipoa tavanomaista. Gluteeni antaa tavanomaisiin leivonnaisiin sitkon. Gluteenittomista taikinoista tämä sitko puuttuu. Tämän vuoksi taikinoita on usein vaikeampi käsitellä ja leivonnaiset ovat usein hauraampia. Muutamaa niksiä käyttämällä onnistuu varmasti. Ensinnäkin muista käyttää aina tarkkoja mittoja. Leivonnan apuaineita kannattaa ehdottomasti käyttää. Psyllium soveltuu hyvin hiivaleivonnaisiin. Sitä käyttämällä taikinaa on helpompi käsitellä ja leivonnaiset ovat mehevämpiä. Xanthaani antaa myös leivonnaisille kuohkeutta ja rapean kuoren. Taikinaa kannattaa usein vatkata muutama minuutti. Se parantaa leivonnaisen rakennetta. Voitele ja jauhuta vuot huolellisesti gluteenittomilla raaka-aineilla. Gluteenittomat taikinat ovat usein löysiä ja helposti tarttuvia. Käytä apuna lusikkaa, öljyä tai jauhuta kädet. Gluteenittomille leivonnaisille riittää usein vain yksi kohotus ennen uuniin laittoa. Voitele leivonnaiset kananmunalla, maidolla tai vaikkapa kahvilla. Näin saat leivonnaisiin väriä. Gluteeniton leivonta edellyttää tarkkuutta ja huolellisuutta joka vaiheessa. Varmista raaka-aineiden gluteenittomuus, lue ainesosat pakkauksista. Puhdista gluteenittomien tuotteiden kanssa kosketuksiin joutuvat pinnat. Käytä aina puhtaita välineitä ja astioita. Tarkista, että esimerkiksi leikkuulauta, veitsi ja pullasuti ovat puhtaita. Käytä puhtaita uunipeltejä tai vaihda uusi, käyttämätön leivinpaperi pellille. Säilytä gluteenittomat raaka-aineet ja valmiit tuotteet suljetuissa astioissa erillään tavanomaisista tuotteista. Gluteenittomat leivonnaiset tulee laittaa tarjolle erikseen niin, etteivät ne ole kosketuksissa tavanomaisiin. Varaa oma, puhdas leipäkuri ja myös erillinen leipärasva. Tutustu gluteenittomiin resepteihin Keliakialiiton verkkosivuilla. Keitto- ja leivontakirjoja voit tilata Keliakialiitosta. Nyt rohkeasti kokeilemaan!